Kiitos. Kiitos. Oi vittu, kiitos. Saisko sen vittun takka tulla, please? Olisi enemmän kuin onnellinen. Mä oon niin vihainen, koska toi on just se tilanne, mitä naiset kohtaa niin paljon elämässä, että kun mies puhuu niille alentavasti, ja sit tavallaan ne ei itse siinä tilanteessa edes niinku, on niin hämmentyneitä, ja se on niinku niin paha väkivallan muoto. Tervetuloa jälleen BB-viikkokertauksen pariin, rakkaat ihmiset. Tällä kertaa silmämuniamme irstaasti puristeleekin jo viikko numero 5. Mitä siellä duunataan? Viime häätöäänestyksessä pois mielestä pyyhitty tarina on asetettu häärittyjenkin seinälle muista erilleen siten, että ove voi halutessaan vetää hänen kuvansa eteen. Uusi aika on koittanut. Nyt kun tarina on lähtenyt talosta, Kristianin vaikein koettelemus on yrittää piilottaa paskaista virnettään. Tämä onkin ihan hyvä päivä. Ensi viikko on uusilla energioilla. Vähemmillä konflikteilla. Ja tästä eteenpäin voi seilata kanssani rauhallisin mielin. Kaikille lienee selvää, että tarinan kanssa meillä eniten on ollut erimielisyyksiä. Kusettaisin, jos sanoisin, että ei ole hyvä fiilis. Mulla on aika helppo olla täällä. Muuten tämä olisi Kristianin kannalta hyvä asia, mutta viikkotehtävää silmällä pitäen tarinan läsnäolo olisi ollut kerrankin hyödyllistä. Nimittäin viikkotehtävä jakaa asukkaat kahteen joukkueeseen. Sinisen joukkueen tehtävä on pitää stressitasonsa normaalia alhaisempana, kun taas punaisen joukkueen on pidettävä stressitasonsa tavallista korkeampana. Nämä värikkäät ihonmyötäiset kokovartalokortsut sopivat toisille asukkaille hieman paremmin kuin toisille. Anu näyttäisi olevan varsin ilmiömäinen Zero Suit Samus, kun taas Christian näyttää asunsa joulupukin apurilta, joka saa jatkuvan töissä ryyppäämisen johdosta potkut ja pieksee kostoksi pientä tonttuvaimoaan ja vielä pienempiä tonttulapsiaan. Ei myöskään sovi unohtaa hänen pieniä tonttukissojaan. Tai vieläkin pienempiä tonttulokkejaan. Saakeli, oikeesti varpaita. Jukka on myös huomannut Anun sopivan uuteen pukuunsa kuin kermainen peukalo peräreikään, ja ahkerana vapaapainokuntalaisena Jukka onkin ryhtynyt jo lämmittelypuuhiin. Kevin olisi ollut paremmin edustettuna punaisten joukkueessa, koska hän alkaa välittömästi stressaamaan siitä, että miten hän surmakyrpässä pysyy piilossa ihonmyötäisen puvun kanssa. Tämä asu on kyllä myös epäkäytännön, tietysti jos minulla on nyt ollut 2 päivää samoin, niin minä kutsun sitä ylimääräiseksi seksuaaliseksi energiaksi, eli toiset sanoisivat varmasti kiimaksi. Uh-huh. Niin tämä on nyt niinku maailman epäkäytännöllisin asu siihen touhuun myös, mutta... Kristianin toistuva pissakakka-huumori käy syömään tiettyjä asukkaita, mutta yhdestä asiasta häntä ei voi syyttää, nimittäin laiskuudesta viikkotehtävien suhteen. Hän nimittäin heittäytyy jokaisen viikkotehtävän 200% ja loistaa sillä tavalla aina edukseen. Joo. Ei mua vituta. Ei, mutta sunnuntai sua vituttaa, kun sä lähet täältä. Se voi olla. Kannattaa miettiä asiaa pidemmälle. Kyllä mä oon aika paljon sitä viettänyt. Hyvä. Muista stressata. Viikkotehtävän yhteydessä on myös piinapenkki, johon jokaisen asukkaan on vuorotellen istuttava kerran päivässä ja vastattava yhteen kysymykseen. Onko sulla ikävä sun eksää? No, joo. Joo. Se oli siinä. Kiitti tästä. Asukkaiden stressitasot laitetaan koetukselle myös kaiken näköisillä muilla keinoilla, ja tämä viikkotehtävä onkin toistaiseksi mielenkiintoisin kaikista, vaikka sen jännitys aivan koko tehtävän ajan täysin kantanutkaan. Älyttömän kivaa, mutta ohje pitää pysyä rentona, aika vaikee, kun tuuli saa pallit lepattaa tämän puvun sisällä. Oikeesti. Onko tarina sittenkin vielä talossa? Tällä viikolla erikoista oli myös se, että kansa sai äänestää, ketkä asukkaat joutuvat häätöäänestykseen. Eli viikon aikana vähiten ääniä saaneet asukkaat olivat häätöuhan alla. Asukkaille ilmoitetaan myös ajoittain, ketkä asukkaat ovat turvassa häätöäänestykseltä. Tämä on siitä mielenkiintoista, että vaikka katsojat ovatkin jollakin tasolla perillä siitä, kuka on talossa suosittu kansan keskuudessa, antaa tämä julkinen yksi kerrallaan karsiminen asukkaillekin kuvan siitä, missä asemassa he tällä hetkellä ovat kansan silmissä.
ainakin Mira hajoaa tähän totaalisesti. Tuntuu myös ihan vitun yhdeltä, että oi vittu. Tuntuu myös ihan vitun yhdeltä, että kun menee sanomaan, että kyllä mä luulen, että Kimmo, etkä ottaa mulle todeta liikaa, että luuleeko, että Kimmo on tai jotain kavereita kemassa. Ai mitä? Ei oo. Myöhemmin viikolla olikin luvassa niin hienoa kontenttia kuin mielenvikaista hippaa. Olo on tässä vaiheessa, kun katsoisi hamstereita pörräämässä ympäri labyrinttia, jossa ei ole ulospääsyä eikä herkkupalaa. Häätöäänestykseen joutuvat Tupu, Mira ja Jukka. Talosta tällä kertaa lähtee Tupu. Hän vaikutti oikein mukavalta, normaalilta, tasapainoiselta ihmiseltä, eli täysin hyödyttömältä kontentin suhteen. Joten ei tässä kohtaa muuta sanottavaa kuin hyvää jatkoa Tupulle ja jatkoa seuraata ensi viikolla. Kiitos seurasta, rakkaat katsojat. Moi. Ai saakeli. Ai saakeli. Ai.